lähti pikkuhiljaa alkaa muodostamaan kulkien jonoa. Ja oliko se niin, että noin 4 ihmistä per rivi. Maksimissaan 4 ihmistä per rivi. Vihreä pohja ja valkoinen risti siinä edessä. Tulkaa vielä tänne päin, että me aplodit tässä välissä. Me ollaan kuitenkin kaikki vapaaehtoisena täällä tekemässä tätä tapahtumaa, niin kaikki, jotka tekee meidän tiimiä ja kaikki, jotka on tullut mukaan, niin ehdottomasti ansaitsee aplodit. Ja nyt me voitaisiin ihan pikkasen harjoitella noita meidän muodotuksia. Eli ensimmäinen on sellainen, että mitä me halutaan, kasvitaan se, ja vastaus on nyt. Eli kokeillaan, minä huudan. Mitä me halutaan? Sanssaki! Milloin me halutaan se? Nyt! Jee! Yeah! Mä oon vähän innostunut, me ei enää täällä kaata kaikki. Me halutaan kaikki yhdessä myös sitä tänään. Lahti kuuluu kaikille! Lahti kuuluu kaikille! Lahti kuuluu kaikille! Lahti kuuluu kaikille! Rakkaus kuuluu kaikille! Rakkaus kuuluu kaikille! Rakkaus kuuluu kaikille! Mä olin vittu Etlarissa viime vuonna.